Mennään tähän asiaan. Eli ihan yleisinfona. Siellä tosiaan tänään oli tähän turvallisuusviikkoon liittyvä tai tämmöisiä ryhmiä kierrätettiin, ja täällä on porukka paikallakin, Ville ja Aleksi ja Juha, meitä tämä turvatiimin porukka, ja tämän osalta niin näitte vähän siellä käytännössä, miltä se redi näyttää. Siellä on kerroksia aika paljon. Tuossa on tuommoisia yleisiä numeroita, mä en niitä alia lukemaan, ja siinä on se, kun se liittyy tähän redi-hankkeeseen. Se on yksi osa sitä redi-hanketta, niitä taloja tulee T3 alkaa tuossa todennäköisesti jo syksymällä, seuraava korkea rakennus, mutta tämä majakka sinänsä, joka on tässä ensimmäisenä nousemassa, niin tulee olemaan Suomen korkein asuinrakennus, ja sen korkeus tulee olemaan se 134 metriä jostakin mitattuna, ilmeisesti merenpinnasta, ja asuinkerroksia tulee 35 kappaletta. Ja tässä on semmoinen poikkeuksellinen asia myös se, että jonka tuohon kirjasin, että tämä pelastuslaitos, eli tämä korkean rakentaminen on tullut nyt, niin kuin nähdään, niin siitä joka kaupungissa nyt rakennellaan näitä korkeita rakennuksia, ja tämän osalta niin nämä pelastusviranomaisten ohjeistukset niin myös muuttuu, koska tulee haastetta pelastuslaitoksille korkeista rakennuksista. Suomessahan näitä on todella vähän ollut, ja kovin matalia ne korkeakin rakennukset on ollut, mutta nyt yritetään tiettyjä rajapyykkejä, ja joutuu pelastuslaitoksenkin ohjeistamaan jo työmaa-aikaisiakin toimintoja. Ja yksi on tässä, missä tuo pieni kuvakin on tuossa, näittäne, niin siellä on semmoiset etäluettelevat UFO-täkit on näissä kypärissä, ja jotka työmaalla toimivat nämä henkilöt, ja he ovat sitä kautta, aina kun he menevät tuosta noiden lukijoiden ohitte, he tulevat myös silloin kirjatuksi, että he ovat talossa sisällä. Eli pelastuslaitoksen ohjeistuksessa on se, että meidän pitää koko ajan tietää, montako henkilöä on siellä, missä, ja käytännössä varmaan sitten, kun mennään tiettyyn kerrostasojen ylitte, joudutaan myös sitä kerrostasojen, että kuinka moni on vaikka 20 kerroksen yläpuolella. Niin tämmöisiä tietoja on tallentamaan ja keräämään mahdollisia poistumistilanteita varten. Haasteitahan korkeassa rakentamisessa on. Aina korkealla työskentely on haaste, se me tiedetään kaikki rakentajat, mutta tässä kun mennään jo tuonne kymmenien metrien ja jopa yli 100 metrin korkeuteen, niin haasteet vähän kasvaa kertoimella. Ja tämä yksi asia, joka liittyy ihan tähän perusrakentamiseen, eli betonointiin ja kaikkiin niihin suuriin nostoihin, mitä siellä työmaalla tehdään, niin tässä tietenkin tämä nostojen vahva suunnittelu ja se, että ennakoiva, niin mistä eteenpäin tästä? Siitä ylhäältä. Joo. Niin näinpä, joo, selvä. Eli tämä nostojen suunnittelu, ja tässä nimenomaan, niin kuin tiedätte, mitä korkeammalla mennään, se putoamisen etäisyys, eihän näitä seinän sivua tavarat tipu, vaan ne tulee aina sen tietyn fyysisen etäisyyden korkeuden suhteessa siihen siitä ulkoseinästä se putoava tavara, ja kun nostetaan raskaita elementtejä, niin siellä ei sauta mitkään putoamissuojauksia, ei sellaisia ole kuin tonnien painoisia tavaroita nostellaan. Se tarkoittaa kulkuväylien tilapäisiä sulkemisia. Siitähän ollaan hyvin kiinni erilaisissa pinnoissa. Mä palaan siihen vähän myöhemmin. Ja sitten tämä, että myös ne pienet tavarat täytyy ottaa kiinni. Siellä on ruuvia, siellä on mittanauhaa, kaikennäköistä työkalua käytetään. Ei nekään saa putoilla missään korkeassa rakentamisessa. Nehän on kilojen, 10 kiloja, 100 kiloja painoisia massoja, kun ne tulee. Eli tämä matemaattinen kaava, niin kuin tässä edellinen erinomainen puhuja totesi, niin me insinöörit, kun ollaan näiden kaavojen kanssa naimisissa, niin se MGH, massa kertaa vetovoiman kiihtyvyys kertaa putoamiskorkeus, niin kuin siitä, kun alkaa kilonewtoneita laskea, niin yllättävän suureksi ne tahtoo siellä muotoutua. Ja tämä ulkoiset olosuhdetekijät, jotka tuohon on tämä seuraava kalvo, niin siellähän on tietenkin tämä, mikä meihin kaikkiin aina vaikuttaa ja mikä hienoa, että nyt on tämä lämpöaalto, niin meillä on kyllä ollut haasteena tuolla tuo tuuli. Me ollaan meren läheisyydessä ja sen vaikutus kaikkien nostotyöhön on erittäin merkittävä. Voi olla paksuja sumuja, sieltä ei näe mitään torinosturissa sen alapuolelle. Se on haaste. Ja se tulee tämmöisenä haasteena. Esimerkiksi tämä siivous. Tänä päivänä työmaathan on valtaosaltaan ainakin suurimmille rakennusliikkeelle erittäin siistejä, mutta täällä vielä täytyy tehdä erityinen putsi sen osalta, että mitään irtotavaraa tuolla ei ole, koska siellä on se jatkuva tuuli, niin kuin havaitsitte tänään. Siellä tuulee aina, kun vaippa on auki, eli kun tarpeeksi korkealle mennään. Ja se tarkoittaa myös sitä, että ihmisten pitää näkyä tuolla varsinkin ylemmillä holvitasoilla, niin se pitää olla puhtaat vaatteet sillä tavalla, että torinosturin kuljettaja pystyy heidät havainnoimaan. Tämä on yksi sellainen asia, joka joudutaan tuolla puuttumaan tavallista ehkä tiukemmin.
Sitten se rajautuminen, johon mä äsken tuossa jo viittasin, niin mehän rajoitetaan viereisiin työmaihin. Siellä on nostureita, tässä on kuva, tässä on se Hahtelan kone, tässä on meidän kone ja näkyy tuo harustuskin, eli tuo torni on harustettu tuohon runkoon. Ei tuossa tarvitse kuin pieni virheliike, niin meillä on törmäillään noiden vajereiden ja torinosturin perän kanssa. Ja ainakin yksi vaaratilanne on tullut tästä jo tuollakin työmaalla. Eli nämä on sellaisia päivittäisiä asioita, jotka pitää muistaa. Se on kaikille tiedotettu. Kummankin torinosturin kuljettaja tietää, että siinä on nosturit, mutta jotenkin se vaan aina pääsee jossakin vaiheessa joltakin unohtuun, että kuinka lähellä ne sitten itse asiassa onkaan. Ja tämän osalta niin tämä rajautuminen, niin siellä on ne sulkemiset, jotka sanoin, ja sitten nämä raskaat kappaleet, jos nämä pääsee putoamaan. Eli meidän täytyy todella huolella suunnitella kaikki raskaat nostot, ja niitä tehdään yöaikaa johtuen siitä, jos joudutaan nostamaan sellaisten alueen yli, missä on ihmisiä, niin kuin siellä saattaa olla, sillä viherkannella tai sillä puistokannella, niin sen osalta, jos suoritetaan ne tavaroiden varastointia ja logistiikkaa varten, niin pakko tehdä yöaikaa, jotta silloin niitä ihmisiä ei ole siellä paikalla. Logistiikka on muutenkin todella, niin kuin olette paikalla käynyt, erittäin haasteellinen. Eli siellä täytyy olla sellaiset täsmätoimitukset tuohon rakentamiseen liittyen ja varastointipaikkoja. Meillä ei käytännössä siellä juurikaan ole. Siinä on hyödynnetään nyt sen viereisen Redin alueen tiettyjä varastointipaikkoja. Ja roska-astioiden tyhjennys, joka on tärkeä asia sitten, kun kuitenkin rakentamisessa syntyy jätettä, niin sekin täytyy hoitaa niin, että ne hissit, joita on siellä kaksi kappaletta, niin on käytettävissä ihan normaaliin liikkumiseen siellä päiväsaikaan. Nämäkin hoidetaan iltasella ja yöaikoina. Ja mä puhunkin näistä haasteista. Siellä on tätä julkisivuasennusta on tehty melkoisen paljon. Tuossa näkyy nuo haalaustasot ja tuossa näkyy sitä, että siellä on tämä verkkokaide. Miksei meillä ole siinä koko verkkoa? Niin se on yksinkertaisesti tuulipinta alkaa olla sellainen, että se ei ole oikeastaan enää järkevä. Ja mieluummin me pidetään se siistinä, saatikin odotetaan se koko verkko tuohon. Eli tässä tulee tämmöisiä valintatilanteita vastaan kaiken aikaa, kun tuntuu, että ne on hyviä maanpinnalla, mutta kun mennään tarpeeksi korkealle, niin ne keinot ei enää olekaan välttämättä niin hyviä. Ja tämä nimenomaan tässä, tämä julkisivuporukan, joka on latvialaisporukka, hyvä porukka, ei moittimista, niin heidän se vahva sitouttaminen siihen, että mitä tämä turvallisuus on siellä käytännön päivittäisessä työssä. Se on kuva mittanauhasta, tämä on tuolta Skyttän mainoksesta. Tuo mittanauha on kuulemma tuolla maailmalla korkeassa rakentamisessa yksi suurimpia kuolemansyyn aiheuttajia. Eli mittanauhia putoilee maailmaa. Ja työkaluja. Ja nyt on tullut tällaisia uusia, nämä tulee nyt Suomessa käyttöön, tuolla otettu ne käyttöön tuolla. Eli tällaiset, mihinkä sä saat sen mittanauhan niin, että sinun tarvitsisi irrottaa, ottaa sitä käteen sieltä sitä mittanauhaa. Se on suoraan sun, jos on liivissä kiinni ja voit siitä ottaa mitat ja vetää sitä sieltä. Ja sitten on työkaluja erilaisia tämmöisiä naruja ja köysiä. Ja ne on aina massotettu niin, että mitä painavampi on, niin sulla on aina oikein kokoinen köysi, että noiden katkeamisvaaraakin on minimoitu. Eli tämä erikodyne valmistaa näitä. Eli tässä on tavallaan se, että tämmöinen korkea rakentaminen tuo myös sitten jotain uutta, ja tämä on ainakin uusi asia, nämä sanoisin, että en ole aikaisemmin ainakaan itse törmännyt tällaisiin ergonomisiin tarvikkeisiin, jotka on tarkoitettu esimerkiksi siellä ruuvialle semmoinen pussi, että vaikka se kääntyisi väärinpäin, niin sieltä ei ruuvikaan putoa. Että todella hienoja keksintöitä tuo maailmalla tehty, ja niin sieltähän niitä täytyy hakea, koska ne on valmiiksi siellä mietitty. Käyttöönotto. Niin tämähän on se turvallisuuskoordinaattorille kuuluva yksi asia, ja jossa turvallisuuskoordinaattori joutuu miettimään koko ajan tämän suunnittelun ja tämän rakentamisen aikana myös sitä, että miten se on turvallinen käyttöönoton jälkeen. Ja siellä mietitään tietenkin nyt jo suunnittelupöydässä, on koko ajan mietitty tämmöisiä asioita, kun tämä ikkunoiden pesut, miten nämä pestään, se on pirumaiset julkisivut, ja laseja varmaan rikkoontuu jostakin syystä. Tietenkin ne on pyritty, että siellä ei mitään jännityksiä ole ja että se lasissa, jotka niitä rikkoutumisia, itsestään rikkoutumisia aiheuttuu, niin jännitykset, niin että siellä lasilaatu olisi mahdollisimman hyvä. Siihen on niin kuin materiaalivalinnoilla pyritty estämään. Ja sitten erilaista huoltotehtävää tulee. Varmasti tulee jotain huoltotehtäviä ja korjaustöitä jossakin vaiheessa. Siinä on huoltokelkat suunniteltu. Mutta miten ne saadaan siellä sitten toimimaan, että kun sielläkin tulee jatkossa se sääolosuhteiden huomiointi, edelleen siellä tuulee, on talvea, on kesää,
ja on syksyä ja kevättä, tämän osalta niin tämä pitää näihin turvallisuusohjeisiin, käyttöohjeisiin, niin ohjeistaa tämä se turvallisuus. Ei se lopu tähän rakentamiseen, vaan se tulee jatkumaan. Ja lisäksi tässä, kun tähän tulee tämmöinen uuden tyyppinen palvelukonsepti, koko tähän, tässä on luonut yhdessä tämän asunnonostajien henkilöiden kanssa tämmöistä palvelukonseptia, eli semmoinen amerikkalaismallinen heidän ottaa siellä vastaan, auttaa koirat ja kaiken näköistä, mitä sitten tekeekään, niin tämmöisiä palveluita niin on kehitellään täällä, eli uudenlaista asumismuotoa. Ja tämän osalta niin tämä koko rakennuksen pelastautuminen, siellä on palohissit. Tämäkin on yksi sellainen pelastusturvallinen asia. Nyt saa hissillä ajaa. Se on toki palokunnan käytös. Ja sprinkleröity, se on sprinklerit. Ja täällä niin kuin annetaan tietenkin se mahdollisuus ihmisille, että esimerkiksi joku tulipalon vaara on huomioitu erittäin hyvin. Tämä on nyt ihan perusasia. Mutta esimerkiksi sitten, jos se kelkka ikkunanvaihdon tai ikkunanpesun yhteydessä jää jumiin, miten ne ihmiset pelastetaan sieltä kelkasta. Nämä on näitä asioita, joita nyt joutuu siellä turvallisuuskoordinaattori miettimään ja sitten montako kelkkaa tarvitaan, että se voidaan tehdä turvallisesti ikkunanvaihto. Eli tämä oli viimeinen kalvo. Tuossa on kuva sieltä Itäväylän suunnasta. Ihan aika tuore kuva, niin kuin näkyy, että aika korkealla jo ollaan. Että en ihan kerro sitä tarkkaan tiedä, mikä se oli muuten mahtoi olla tänään. 23, joo. Hyvä. Mulla ei ollut muuta. Kiitoksia.